Mitä tänään tehtäisiin? Yki-treeni, dialogiharjoitus. Mitä tänään tehtäisiin? Videon kuvauksessa on linkki tehtäväpaperiin. Ensin lataa se ja tutustu kysymyksiin. Kuuntele repliikit ja vastaa niihin. Tehtäväpaperissa on vihjeet, seuraa niitä. Onnea testiin! Moi, mitäs kuuluu? Tehtäisiks tänään jotain kivaa? Mentäskö leffaan? Siellä menee se uusi jännäri. No haetaanko jotain pientä purtavaa ja mennään sit piknikille vaikka puistoon? Siellä on kiva istua auringossa. Jee, kiva juttu. Mä tuun hakeen sut noin puolen tunnin päästä, sopiiks se? Ootko jo ottanut pyörän talvivarastosta? Okei, sekin sopii. Mennään sitten yhdessä ostoksille. Nähään! Kirjoita kommenttikenttään, mitä olet tehnyt tänään. Me ollaan menossa piknikille.